Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja pelaillaan taas vähän mini Motor Racea. Katsotaan mitä Daily Challengeissa on tarjolla. Tää on tullutkin mini Motor Racea pelailtua vähän enemmän taas. Niin mitä? Ahaa, eli kaikkia yksi, mutta juu, okei. Okay. Kaikkia yksi alussa. Mutta tässä ei puhuta, että onko loputtomat tiet. No, ehkä se nähdään kohta. Drapul ja juu. Just, ja kaikki kohteet on todennäköisesti näitä. Ja toikin on muuten kiva. Se on ainut silta, joka on käytettävissä sitten. Elikkä joka viikko tulee lisää noita tienpätkiä. Mutta tässä on kaikki, mitä voidaan käyttää enää. No, katsotaan. Toivottavasti tämä toimii. Kai se toimii. Hyvä. No. Niin joo, alkaa nyt niin rauhallisesti. Oho. Niin rauhallisesti tämä peli. Verrattuna siihen, kun on ollut viimeksi niitä Rush Houria ja mikä se toinen oli. Niin, no, tätä ei oikein muuten voi tehdä. Antaa olla noin. Rush Hour, mikähän se toinen oli? Jei, mitä valintoja. No, kai se siitä. Eipä sillä väliä. Se toinen oli, että ne oli aina noita ympyröitä vakiona, ja toinen oli vaan, että kaikki on kiireisempää. Aha. Ei voi. Ei vitsi. Tää näyttää nyt jo hirveältä. Silta tulee kyllä vielä niinku... Se tulee olemaan ongelma, että mä sijoitin sen noin. Mielenkiintoista. Road Tiles. Mikä ylläri. Ai niin. Kattelen noita vaan, että vaikkei tuolta tulisikaan ketään, nää yleensä hidastaa noihin risteyksiin. Mut, no, en tiedä. Tää muuten alkaa nyt todella hitaasti tää peli. Aika on täysillä, mut jotenkin tää on niinku niin. No, mikäs tässä? Odotellessa. Saturday ja Sunday. No niin. Itse toi on vähän tiellä. 20 Road Tiles. Mä en tiedä missään vaiheessa tää niinku normaalisti alkaa nopeutua silloin erityisesti. Pitäisköhän tehdä tommoset. Ja sit ton vois unohtaa. Noin.
Ai jaa. Oho. Toi on muuten aika huono homma. On muuten veemäinen. Juu, 20 row tiles vaan. Aha, no niin, nyt. Oho. Ai jaa. Okei, nyt alkaa värejäkin tulee niin kuin ihan huolella. No, ei tää vielä kovin tukkonen, mutta mikään ei ole kehittynyt ympyräksi. Sitten tästä alueesta tulee ihan kaos. No, mutta noi tallit varmaan pystyy pitämään to. Ai niin, hitto kun nää on ikävästi muuten yhteydessä kaikki toisiinsa. Joo. No, siellä tulee ongelmia vielä. Niin joo, täällä on yksi liikenneympyrä, mutta... siitä ei paljon apua varmaan olisi. No. Vaikka se olisi tossa jotenkin... No, mutta ei tuolla alueella vielä ongelmia oikeastaan. Mitäs tuo äsken tapahtui muuten? Ei varmaan mitään. Nonni. Joo, tää on muuten kiva. Voi. Mites ton muuten voisin hoitaa edes? Unohdetaan toi. Ja vedetään ihan vaan huolella se ainut motari, mitä on käytettävissä. Ettei jää ainakaan käyttämättä sitten pelin loppuun. Jaha, toihin tarvii apua. Toi punainen ei oo hyvissä. En tiedä. Pitäisikö tää jotenkin niinku suunnitella uusiksi tää kohta? Oho, silta hävis. Jos tota noin... Ei tätä hyväks saa millään. Noin, harmaat saa sieltä. Ei vitsi, entäs liikennevalot laittais tonne? Joo. Pyöritellä näitä. Ja on tohonkin ilmestynyt. Mikäs tonne tulee?
Miksi toi harmaa on noin huonoilla? Niin, se varmaan ajaa näitä talleja täältä tyhjäksi, eikä tuolta. Ja tonnekin ilmestynyt toi punainen. Ja niin, tonnekin ilmestyi toi. Okei. Joo, harmaasta tuli ongelma. Ja tää on ihan tukosa. Toi on muuten huonompi juttu. No. Ei voi mitään. Tää on ihan tukossa. Ehkä toi liikenneympyrä olisi ollut... No ei tohon mahdu. No. Punaiset. Hop. Hei, tuolla on ongelma. Jaa, tuolla. Mut sanotaanko, että nyt ei ihan hirveästi voi tehdä mitään. Joo, road tilesia riittää. Ja tossakin on muuten tommonen. Ai vitsi. Sinisekin alkoi loppumaan kesken. Ei hyvä. Tää on ihan hirveä sotku jo. No. Ehkä tohonkin joku oikoreitti vielä, niin pärjätään jonkin aikaa. Aha. Kaikki vaan tonnekin, ei mitään väliä. Se aiheutti muuten ihan hemmetinmoisen tukoksi. Joo. Ai ai. No, yli 1000. Jaa, 69 days. Nice. Top 10. Ei kun toi nappi. 38. Nice. Ja siis näitten perusteella ihan hyvin pelattu. Tosin kello on taaskin 6.11 aamulla, niin voi ehkä vaikuttaa tilastoihin jokseenkin. Mut joo, siinä oli päivän mini Motorways-jakso. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.